pimmää on päivä tää tän vuo. Päiväni minä pimeäksi nään. Rallalala, rallalala. Tässä muista Otto. Tätä näkee. Muuta hommaa tuossa jää puita kenttä omuilla, kun sitten iltapäivällä on tuolla. Muuta ohjelmaa lähti sieltä telekkarohjelmista kautta. Mitä tapahtuu? Olis valo sieltä. Miten se on tehnyt? Onko täällä vielä lintuja? Linnut. Kääpo vielä latto. Ikävä on ja sydäntä paleltaa. Linnut. Pesä sydämeen ja sulottakaa tämä routainen jää. Mukaan ruuta toivon nyt en kuva ääntä peipposen. Ja nähtä siivet taivaan sinen kohoten. Lintujen piuliuli, lintujen piuliuli. Syksyn lehdet tavoitti maan kaveriloistollaan, ei kesän lämmön saapuessaan. Tunsin en yksinäisyyden, käsydä syttää ihmissydämeen. Lasten riemua en voinut todeta, kunnes ensilumi tavoitti maan. Tunsin kesän janoa, en sanoin voinut sanoa, kuinka lintuja lain kaipaamaan. Titti, linnut pilliu, entäkää pohjoiseen, mut mitä ikävä on ja sydäntä paleltaan. Titu, linnut pilli. Mulla ois tähän nuo polttimot, ois tähän tuo. Lähtäkö tämä nyt irti tämä tilviu? Jos nuo ottaa irti, niin lähtäkö silloin tämä komento tästä? Mulla on mitään lamput ois tuonne. Tuohon paloon ne Näyttää miu kuuluu tuolta, minä teidän suosiin tulossa nyt avuksi. Tule vuon. Tule vaan marski tänne. Tule vaan tänne. Elä jää siihen oven väliin. Märkä turkki kissalla, ihan märkä turkki on. Pitää se tulla kaveriksi, mitä tiellä on. Näkyykö niitä hiiluvaisia nyt? Pienille kissalle. Katsotaan Marskin kanssa. Valtaan tuo kojettalun valot. Katsotaan pienin kissan kanssa. Miu kuuluu oven takka, että minäkin tulisin avuksi. Sinne pikkuinen remonttimies tulisi kahtomaan avuksi. Pikkuinen remonttimies. Niin. Tuppana heti kuulotti. Menkö te halliin, sinne pitää päästä kaveriksi kahtomaan. Katsotaan kuule valtan, saadaanko me tuohon kojetaulun valot. Ruppetko kaveriksi, Marski ruppee kaveriksi, niin laitetaan valot kojetaulun valtassa. Mitenkä se on se kissan homma? Läppäs Marskikin kahtomaan, saisitko sinä vaihdettua ne lamput? Marski tietää hommat, se on semmoinen kissa, se tietää ne hommat, Marski. Marski tietää hommat, se tulloo, minä tulen kahtomaan. Avuksi tulloo pikkuinen remonttimies. Niin, hyllykkä tulloo avuksi.
Niin. Tulen kahtomaan, että jos tarvittaisi jotain, niin minä. Otan vähän apuna olla siinä. Kissan poika suottaa apuna pikkusen olla siinä. Hyrrykkä, niin. Tuppana, sinä oot semmoinen tuppasia siinä. Kisan pötkylä on semmoinen pötkytteli. Katsotaanpas tuolla, tulepas marskikki koppiin tänne, katsotaan. Saanko myö tuo valtan kojetaulu irti, tulepa marskikki koppiin, kato. Koppikammo. Marski, tule tänne. Tule tänne, kato. Kiitän poika, että minne käsemään. Tule tänne kahtomaan, laitetaan kuntoon, valtran valot kuntoon, kuule. Lähtökö tämä tästä? Pohjoiseen, kuten te ikävä on, ja sydäntä paleltaa. Linnut, tiruliu. Lentäkää pohjoiseen, kun meikä ikävä on, ja sydäntä paleltaa. Lähtökö se tästä? Kyllä sen pitäisi lähteä. Marski! Onko tiellä vielä jokin ruumi? Onko se vain jollaita viennettä? Marski, tule vaan marski tänne, katsellaan porukalla Valtro. Marski, tuli vähän kaveriksi tänne. Marski! Eikö se lähde tästä? Kyllä se lähtö. Se vietään niinku... Pitäkö se vetteen niinku... Mutta tuo ei lähe. Pitäkö se tuokki irrottu tuo... Tuohon. Jos vaikka ne nuo sitten... Vaihettua. Sydäntä paleltaa. Tätäkin on vaikeampi kuin tuota. Minä luulin, että se, pitääkö se tämä nyt irrottu sitten. Sydäntä paleltaan, ditu. Ei, kyllä se on siinä mukaan. Sydäntä paleltaan, ditu. Ei se tee tuosta lähteekin. No perkele. Mä arvelin tuosta kaksi mutteria, niin se lähti, saisi tuon lampun, saisi vaihtaa. Lampun, toinen lamppu, kun noista palaa. Mutta tullutko se sittenkään se mittar vielä esille? Ikävä on ja sydäntä paleltaa, ditu. Mitenköhän se tuo? Niin se ei tuo lähtöä, vaan tämä koppelo tästä. Tuolla, että mittari jää. Noin. Missäs ne on ne lamput sitten? Sydäntä paleltaa. Niin ne on tuolla. Ne pitää tuolta ottaa ne. Ja sydäntä paleltaa, Sydäntä paleltaa, Niin se pitää irrottaa nuo tuolta. Sydäntä paleltaa, Soppiko se tulee? Ja ne lamput on tuolla yläpuolella, ei niitä tästä suo. Ja sydäntä paleltaa, Ja sydäntä paleltaa, Se on noin. Sitten se tuosta alkaistaan tuo. Pasko on tuossa. Nämä ottamalla etikö se lähtöä tämä. Niinhän se lähti. Niin herra ihmiskin, itähän se nyt lähti. Ja sydäntä paleltaa. Juhu.
ja sydän tappaleelta. Didu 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 didu. Linnut. Pohjoiseen. Kun meitä ikävä on ja sydän tappaleelta. Didu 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 didu. Linnut. Tehkää pesä sydämeen ja sulattakaa tämä routainen maa. Mä mitään muuta toivon nyt en, kun kuulla ääntä peipposen. Liu, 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 liu. Siivet saivan sineen kohoten. Lintujen piu, liu, liu. Lintujen piu, liu, liu. Noin se on siinä lähtö. Hän tämä kun tyhjä koppahan se muuten on. Koppa, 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 kuhiaan. Eli se tuo vaan pitäisi tuohon kallistettua tuo. Tuolta on katkenna, tuo on joskus ennenkin otettu tuo poikki, on katkenna tuo. Pesä sydämeen ja sulattakaa tämä routainen maa. Mitään muuta toivon nyt en, kun kuulla ääntä peipposen tiuli uli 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 uli. Vieläkö onkin? Vielä se on aika vahvasti. Tulen. Heti paahtaa sinne. Ei helvettikään. Männe. Elää tipu nyt. Elä nyt on niin vittumainen. Kuulla ääntä peipposen diu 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 diu. Viimeinen hankalimmassa paikassa tietysti on tiukin, jota ei varmasti sitä aukaisi. Totta kai. Aukis. Ei varmasti, ei auki, ei auki. No voi hyvä. Jos on tuo vittumaisimmalla kohti, niin sen minä pannaan niin tiukka, että et perkele. Mitä et aukaise, saatana? No on vittu piet tiukkavan. Mä oon pannut niinku jatkovarenkaan. Tiudidididu. Nyt se lähti. Ikävä on ja sydän tappaleelta. Didudidididu. Tuo olisi kyllä hyvä saada tuota. Ja kyllä no lähti pois. No kohta tuolla alla on no poikki tuosta. No. Poikki on poikki. Poikki nainti on nain. Na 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 nainti. No se rikka lähti kyllä. Minä sitä lähden kyllä aina. Nyt sen pitäisi tämän mittariston tästä tulla näin. Tässä ne lamput ilmeisesti. Tässä pihällä. Siinähän se on. Tuommoinen tirppana. Perkele. Tekevä ne lamput tuolla. Ei oo kovin kummanen lamppu. Perkele kun ei. Se jää mulkkuseen. Väriloistollaan. Kesän rennot saapuessaan. Kaiken sen yksinäisyyden. Työttä yksinäisyyden. Didu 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 didu. Minkähän kokoiset lamput ne on tässä muuten? Tässä näitä on näitä tirppanoita. Onko näillä samaa koodi? Koodi on SH2667. Eli vois olla tuo samaa koodi. Code 3. Saman näköisiä pieniä tirppanoita. Ja varmaan ne on nuo. No tuolla pallaa allalla kaikki valot, mutta tässä yllällä ei pala. Sydämet palaa. Linnut purr. Lentää pesä sydämeen ja sylättäkää tämä routainen maa. Tuolla tavalla se. No tuossa yllällä on ne lamput. Lamppu uniitit. Pannapas nämä tirppanat siihen.
ja sydän tappaleeltaa didudidudidu. Ja sulattakaa tämä routainen maa. Mä mutaan tuu muuta toivon nyt en, kuin kuulla ääntä peipposen ja nähdä siiven taivan sinen kohoten lintujen piuliuliu, lintujen piuliuliu. Rkele, rkele, turppa. Pitäis olla se. Samannäköiset ne on, samannäköiset ne on. Tule nyt setä luokse siltä. Tule setä luokse. Pannaan yksi lamppu siihen. Kohoten lintujen diudiudiu. Lintujen diudiudiu. Minnekäpäin tätä pitäis kiertää tuonne. Sitten tuo toinen. Toinen palloa, mutta vaihdetaan nyt uudet, kun kerran on tässä. Nyt on värkissä varaa. Vaihdetaan. Lintujen piuliuliu. Lintujen piuliuliu. Örkele. Lintujen piuliuliu. Lintujen piuliuliu. Nähän nyt siihen. Katsotaanpas nyt pallaakko se. Nyt. Palla. Kuinka moni löi vettä, että ei palaa varmasti? Pa nyt pallaa molemmat nuo lamput. Nyt ei kun laitetaan paikoille. Pallaakko ne ennen sitten. Sitä nyt lyökkäin 10 tonnin vetot. Ja tullutko virta yllänsä koko keksintään ennen ikinä? Minä on sitä korjon niin sanotusti. Rassureikke. Niin sanotusti korjon sitä. Minä korjon. Valtan elektroniikan. Elektroniikan. Minkähän se mennä? No ei se tänne ainakaan mennä. Joo. Nyt pannaan Valtran mittaristo. Älä mene sinne, kun mene tuo! Niin! Väliloistollaan kesän lämmön. Sä mitenkä se tuonemme? Ei kun se on tämä kurppana, se on tuossa tänne ihan alas vettes. Sitten se sopii menemään tuo. Väliloistollaan kesän lämmön saapuessaan. Kaiken sen yksinäisyyden, joka sykähdyttää ihmissydämen pipulitulitu. Lasten riemua voinut kokea, kun ensilumi tavoitti maan. Tunsin kesän janoa, sanoin voinut sanoa, kuinka lintuja jäin kaipaamaan. Tittiriri, linnut, tiruliu. Lentäkää pohjoiseen, kun meitä ikävä on ja sydän tappaleelta. Didudidudidudidu. Linnut didudiu. Tehkää pesä sydämeen ja sulattakaa tämä routainen maa. Mä mitään muuta toivon nyt en, kun kuulla ääntä peipposen. Didudidudidu. Siivet saivan sinen kohoten lintujen. Diu, lintujen. Se vaan luojan lykky tuon telekkarisarjasta, niin karsivat nuo lauluja poikki. Luojan lykky, eikö oukki, hyvä homma. Ei nyt mitään tahansa niin paskoon, mitä tahansa paskoon nyt näytetään. Niin. Telekkarissakaan. Niin. Kaikki näkyy tappuja ja murhia, sitten olisi vielä pieni minun laulua, niin kyllä olisi. Sitten olisi Yleen ohjelma, tuo tiedustelu olisi tukossa. Nyt tätä puupietä. Nyt siellä näytetään puupiet. Dickheadia näyttävät siellä. Minkä tautta näytetään tätä, eikä näytetä sitä. Ne leivät. Hullu on dickhead on siellä.
Dig Animal. Tuossa ostoo yksi. On kyllä samanlaiset nuo ruuvit. Tähän pitäisi pikkunen tuo. Minnekähän se menee se pikkunen tuo. Se menee se yksi. Minnekähän se menee se yksi. Rikka. Menee semmoisen paikkaan, että se oikoiseen pannoo koko paska. Jos vanhat merkit paikkansa pitten. Menee semmoisen paikkaan, oikoiseen koko paska. Tietysti menee tänne. No en tiedä. No, katoottaa. Titti. No oikoisen pitäis taas käydä. Löytäis tuon pienen rikasi. Perseen. Tavoitti maahan. Tunsin kesän janoa. En tavoin voinut sanoa, kuinka lintu jätäin kaipaamaan. Titti, linnu. Mentäkää pohjoiseen. Kun meitä ikävä on ja sydän tappaleelta. Linnut. Tehkää pesä sydämeen ja sulattakaa tämä routainen maa. Perkele. Mitään muuta toivon nyt en, kuin kuulla ääntä peipposen. Kiivet taivaan sineen kohoten. Lintujen, lintujen, voittamaan. Pitäisikö tuo kiristä nyt pirruille, se on ihan kiinni asti. Helvetti, kun se on niin hankala. Niin se pitäisi tuu vähän kummennössä. Noin. Nyt yritän tänne soholtua tämän tänne. Holetsekki. Nyt pitäisi vähän. Kun ei sovi meissel eikä sormet yhtä aikaa. Sepä se! Nyt mä se ainakin roletsekin. Nyt siihen pitäisi sohattua meissel sitten, että saisin kierrettyvää kiinni. Nyt se on sekki siinä, mutta lähteekö se vetää? Lintuja jäin kaipaamaan. Linnut. Tehkää pesä sydämeen ja ulottakaa tämä. On pysytele! Minkä se noin? Vitun tiukka on tuo. Se on sinne päin. Pien ruuvi voi noin saatanan tiukka. Ja se tullaan toisestakin puolelta, mutta mikä sen? Perkele, kun se jäpi irti saatana. Ei mene. Tuo sinne hyrmuset ja semmoset tömmöt ja porakon. Saisin sinne. No näin. Mikä perkelesi? Tuosta se meni kiinni ja tuo meni normaalisti kiinni. Tuo ei mene mitenkään. Perkele. Ei nyt vaasi, ei jaksa vajaa tämän. Nyt sinne kyllä meni keppiä se. Vähän siitä. Perkele. Sanoin voinut sanoa, lintuja jäin kaipaamaan. Linnut, tehkää pesä sydämeen ja sulattakaa tämä routainen maa. Mitään muuta toivonut en, kuin kuulla ääntä peipposen. Nähdä syivät taivaan sineen kohoten lintujen. Lintujen. Niin. Minkä se tuijotta se kääntyi
No semmonen peltiläpykkä. Kääntikö se sen läpykkä päin persettä? Se sen. Mun tiukassa voi perkele, kun on yks pien ruuvi muuten. Saa sille kolmella nyt kiinni, kun käydään. Yhdestä puuttuu katkenna tuo jalaka siitä. Sitä ei suokka tulla. Mutta mikä perkele se nyt on? Tuommoisen teksi. Juilun teki. Pitää pitempi. Sen pitäisi panna. Mä en yhtä tue tätä. Pitäis laittaa tuosta perkele tuo yksi. Saatana laittaa tuo katton alla. Päätöksen tehnyt, jotta ei mene, niin se ei meneisi. Pannaanpas nyt uudella puhilla se siihen. Tuo siinä. No se nyt saisi siinä olla. Tosin se ei nyt siihen mene. Ei. Päinkä. Ei. Tiedä, että on perkele. No sekin meni sinne. Mänee perkele. Kun on vauhtia, niin pitää päätä. Pitää sitä nyt päätä. Yksinäisyyden. Perkele sitten. No en varmasti mene. Ei ole siellä päinkä. Päin pitkinkä ole siellä. Kun ei niin. Saatana ei. Käs ei sinne. Mänen nyt sinne reikään. Ei varmasti en mene. Nyt se olisi ihan siinä. Nyt meisi. No mä näen nyt. Joko nyt armahti minua se. Sen verran arvasin, että minä laitan tuon kattonaulan sen muu kumiin. Nyt se tullo, vaikka se jää vähän. No, mutta se on ruuvi ylös, niin se, silti niin nyt se tukko sitä. Nyt se on tukevasti. Nyt se ei tärise siinä. Merkeli. Joo. Nyt se on siinä. No yksi, mutta nyt poistuu rikka tuolta. Sitten pitäisi laittaa tämä. Takaisin. Lämmön saapuessaan. Tuonne ja nämä pannaan tuonne ja di. Niin se pitäis tuo vielä, niin se tuo tulloo vielä tuonne, niin se pitäis näin laittaa. Tuo ensin ja sitten tieltä nämä. Sydän. Mitenkä tämä? Täällä nyt ei ole hirveästi. Tuo pitäisi tämä molikka suoha tuo. Mitenkä minä sen pois sain sitten? Onko siitä on korvasketta? Tässä on hyvä ennekemään. Noin. Ja nyt tuo. No. Mätsiä siinä. Pörkele. Nyt se mätsi. Katsotaan mun velkoille näyttöä. Näyttöä nyt.
Ainakin tulloo varoitusvalo tullo. Varmaan pitäis öljynpaineen merkkivalokin syttyä. Ei kun syttyhän tuohon on öljynpaineen merkkivalo. Joo. Se syttyy, entäs valot? Nyt syttyy, perkele, nyt syttyy valot. Nyt pallaa valot. Joo. No niin. Hyvä homma. Nyt pannaan sitten tuo ruuvit vaan kiinni tuohon. Sydäntä paleltaan, didu didu didu. Noin. Sitten pannaan vielä tuohon. Se riemua. No. Elä nyt joilua sinä, elä kehto minulle. Jojan kaipaamaan. Titti-di-di-di. Noi. No, nytpä se on siinä. Nyt tullo valot niin tuohon kujettaan. Oh yeah. Inside edition. Oh yeah. Toinen mikä on sitten mietittänyt nämä näihin valloin, ei kesällä tullut näitä. Mutta minkä takia nämä ei palaa? Tullokko näihin virta yleensä mistä? Kuka ja koska? Tai tullokko ne virta jostain tuota, tältä paskattaakin? Tältä sulakerasi. Blink-trigger, tuolla on ainakin tuo, jos se on blink-trigger, on tuo, mikä nyt on tämä, tuo valo tämä, mikä nyt on tuo. Velikkuu tuo. En tiedä, minä en kyllä oikein selvä, että mistä se. Mistä se tulisi tuohon muille valoille niin tuo? Pitäis no, onko tää jotta omia sulakkeita laitettu niille? Kun näyttäis, että ei ole. Pistokkeet on kiinni. Mutta mistä niille on otettu virta? Noille niin sanotuille vyötärövaloille. Pitäis noin jollain mittarilla kaikki sulakkeet käydä läpi. No snokki. En ole hirveän vanahan näköiset nuo vyötärövalot. Voipa ne silti kyllä pimeentyä, eipä silti. Mutta mistä saatana kun paskattaa mua ärtyy? Mutta mistä niille tullo? Se tieltä tulloo tuonne. Se näyttäis, että se männö niitä tuo virta, niin tuota en tiiä. Jos jonkun omaa patentti on, niin otappas sitä selvä. Tuo on ilmeisesti paksumpi johto tulloo, no en tiiä, aika paksu johto tulloo kyllä tuollekin. Mutta jompinkumpi näistä johoista, niin en osaa pitää, en rupea nyt kyllä tutkimaan. Paskattaa niin helvetistä. Hirveet paskat. Nyt ainakin on tuo johto. Tuonne pitää ottaa tuo, niin ottais tuohon LED-lamput tuohon sisävalloon. Ois kirkkaampi. No on vähän semmoset
Mitenkäs se irtos? Pitäisikö paskalla minun voi? Ei tästä tule mitään. Ottakin vaan. Saatana. Paljonko kello on? Vähän viisi. Yksinäisyyden. Tuo latto on vielä tuota. Perkele. Ladatkaan. Ihmissydämmen didudidudidu. Pitäisikö käydä laittaa? Se on paskalla viettävä. Kahton nuo huomenna. Huomisella. Ottais tuohon niin leke. Nuo lamput. Jos kirkastuu sisävalokki. Kissakin naukuu, jos se pikkinen kissa. Pannahan virrat. Onko teillä täällä Tiina on pikkinen kissa? Lähepä tuppaan, nyt on turkki märkä. Nyt on märkä turkki. Lähepä tuppaan, lähetään pukkuhomma. Tulepa marski. Lähetään tuppaan, ei teillä ennen hiirulaisia ole yhtä. Ei teillä enää hiirulaisia. Pikkuinen remonttimies nyt olisi ollut tuossa mukana. Ei se lähti omille hommille, lähti kissa. Ei se ollut mukana remontissa, en minä ollut ollenkaan. Tulläksin sitten tähän tuo selvitä tuo jollain tavalla tuosta. Ei pikkuinen remonttimies, ei ollut mukana. Niin, tuppana. Lähepäs tuppa, se tuppa lähettää nyt. Tulepas Markki tuppa. Tuppa, se tuppa lähettää nyt. Tulepas tuppa. Märkäkin ei sillä hiiruvaisia ole yhtä. Minnekä se jäi tuppana? Missä se on karvatuppani? Minnekä se? Tuollahan se on. Harmukissa ei sitä, no niin, se on niin ystävällinen. Tuo se on niin mielissä aina pellolla. Se on niin mielissä aina pikkunen. Hyrrykkä on niin mielissä. Pikkunen hyrrykkä, niin. Meidän pikkunen hyrrykkä, se on hirmuisen mielissään pikkunen hyrrykkä tiellä, kun sapi pellolla tuppata tiellä. Pellolla sap kotonaan olla missä huvittaa. Pikkinen kissa sap olla missä huvittaa. Mahottomampiin kissan poika sap olla missä huvittaa. Lähepäs tuppa, tulepa tuppa. Tule tuppa minun kaverina. Tulepa tuppa, lähetän pupskuhommiin. Pienin kissan kanssa pupskuhommiin lähetän. Ei tällä turkki kastu. Oi. Näet niin vauhikas poika, jotta sinä menet kyllä. Eilen, ei kun vilahtaa kissa kuin eilen män. Semmonen on marski. Kiitän poika, tee männö, ei kun vilahtaa. Kitan ketalle. Kissa ei kun vilahtaa.